on pukkikosketusta ja on aika hidas kyllä tuo lähtö tuolta vesiesteestä. Sen verran syvällä ui. Kiira Kytölä neljännellä kierroksella yli astuttu ja sitten Kristiina Mäkelä parantanut koko ajan tässä kisassa. Neljäs kierros, Mäkelä. Ja 14 päälle menee. Ja valkoinen lippu nyt on hyvällä tasolla tuo touhu. Pidä se pieni Suomen lippu, joka kuvaa Suomen ennätystä. Ei olla kovin kaukana Suomen ennätyksestä. Nyt tuli Kristiina Mäkelältä tähän parannus jälleen. Ja nyt liikutaan varsin lähellä Suomen ennätystä. 14.15. Tuli tuossa toisella kierroksella, nyt tuli parempi. 14.30. Kristiina Mäkelä on huippuvedossa. No niin. On loistavassa kunnossa, menee samalla Euroopan tilaston seitsemänneksi. Hyppää oman ennätyksensä. Katsokaa tota sarjaa. Koko ajan parantaa. 9 sentin päässä Kristiina Mäkelä. Kolmiloikan Suomen ennätyksestä. 14.30 syntyi neljännellä kierroksella. Nyt siis viidennen kierroksen hyppy. Virre on ollut loistavaa ja taas tullaan pitkälle. Taas tullaan yli 14 metrin ja hyppy mitataan. Ei parana, mutta taso on nyt jotain ihan uutta Kristiinaa. Ja jos tällä tasolla liikkuu EM-kisoissa, ensin karsinta on helppo tällä tasolla, mutta myöskin finaalissa. Mitä muistaa, että hän kuitenkin hyppäsi eilen karsinnan, niin nyt kulkee finaalissa. Toki Suomen mestaruuskisojen karsinta ei ole niin kova kuin arvokisojen karsinta. Se meni eilen helpolla hypyllä jatkoon, mutta joka tapauksessa myöskin se puoli on korjaantumaan päin. 14.19 ei paranna. Ei hirveän usein tuollaista sananpartta pääse sanomaan, mutta Mäkelän kohdalla pääsi. Tässä ei ole mitenkään erityisen hyvät olosuhteetkaan. Lämmintä toki ihan ok lämpötila, mutta ei ole mitään myötätuulta. Aika lailla tasan nolla tuulet koko ajan. Loikkapaikan tähti on tässä näin. Kaunista jälkeä. Sinä tuhas. Kiira Kytölä ei hyppää kuudennella kierroksella, joten tämän kilpailun päättää Kristiina Mäkelä, joka on suorastaan säkenöinyt loikkapaikalla tänään upeaa jälkeä. Ja neljännellä kierroksella 14.30. Ja hyvin lähellä siis Suomen ennätystä jo. Ja ennätys Mäkelällä, oma ennätys parantunut tänään hienosti. Siitä viimeinen kierros, vieläkö sieltä löytyy sopivasti potkua tähän. Ja se on päälle 14 selvästi. Ja valkoinen lippu nousee. Mahtava sarja Kristiina Mäkelällä. Ja nyt ollaan lähellä. Iso muutos on tapahtunut esimerkiksi Joensuun kisasta. Juoksu on paljon korkeammalta, juoksu on paljon pirteämpää. Ja myöskin toi jokainen kontakti pitää ihan eri tavalla. Hyppyyn tulee lennokkuutta ja kimmosuutta ihan toisella tavalla. Upeaa jälkeä loikkapaikalla Kristiina Mäkelällä. Tästä näin nainen ponnistaa Euroopan mestaruuskisoihin upeassa vireessä. Ja se on 14.31. Kristiina Mäkelä vielä viimeisellä kierroksella paransi ennätystään. 14.31. Mahtava sarja. Se on todella huikea sarja. Kaikki aikoi kakkonen Suomessa. Jos ajatellaan EM-kisoja, niin Euroopan kärkitulos tällä hetkellä 14.50. Tämä menee tosiaan seitsemänneksi. Nostaa kyllä odotusarvoja Kristiina osalta hurjasti. Jälleen Kristiina Mäkelä. Isot onnittelut Kristiina Mäkelä. Yli 1,5 vuoteen ei ole noita yli 14 metrin ylityksiä nähty, ja nyt niitä tuli kertaheitolla 5. Valmentajan ajatuksia kuultiin, mutta kerro sun näkemys, miksi se onnistui juuri tänään. Tänään juoksu kulki, siinä oli hyvä frekvenssi ja sit loikat piti. Et kaikki osui sillä lailla kohdalleen, oli tarpeeksi räväkkää juoksua, tarpeeksi rauhallista loikkaa ja sillä se tuli. Osasitko itse odottaa tätä? Osasin, mä oon odottanut tätä koko kesän ja nyt se tuli just oikeaan paikkaan. Tästä on tosi hyvä jatkaa sitten EM.
No kerro tuosta juoksusta, mitä se tarkoittaa, kun siitä vauhtia vähän lyhennetään, niin mikä siinä käytännössä sitten muuttuu? No oikeastaan ongelma oli aluksi se, että mä en jaksanut juosta lankulle, ja sitten sen jälkeen oli, että mä harpoin lankulle, ja nyt mä en tehnyt kumpaakaan, niin se rupesi toimimaan, ja se yksi askelpari sieltä pois, niin se pakottaa siihen, että lähdetään pikkusen tiukemmin liikkeelle, ja nyt tänään se sitten toimii, ja se tuli tosi helposti, että tosi tasaisesti, tosi helposti, ja sen näki tuossa loikkien laadussa. No kun sarja on tommonen, niin kuinka nautinnollista se on jo siinä kisan aikana? Se on oikeastaan tosi nautinnollista, koska ei tarvii ressata siitä, mitä tekee. Mutta mä olin aivan puhki jo kolmannen kierroksen jälkeen ja silti täytyy vaan tykittää eteenpäin. Et se oli semmoinen henkinen taistelu siihen, että sä oot rauhassa silmistä, kunnes sä oot radalla ja sit vaan tulta silmiä menoksi. Ja se toimi tänään tosi hyvin. Tekeminen oli tosi helppoa. Silloin kun se onnistuu ja sen osaa, niin se on tosi helppoa. Kuinka tärkeää sulle itsellesi on se, että kun eilen oli karsinta ja tänään tuli tämä, että sä todistit epäilijöille ehkä itsellesikin, että se kaksi kisaa ei ole minkään sorti ongelma? No oikeastaan mä en tarvinnut sinänsä itselle todisteita. Mä tiesin sen ja nyt löydettiin semmoinen tapa. Meillä oli pikkusen erilainen verryttely ennen kuin tähän kentälle tultiin. Tehtiin se tosi vaan lyhyenä ja niin kuin valmistavana ja herättävänä ja se toimii ja sitä käytetään sitten tästä lähtien. Jos epäilijöitä oli, niin mä olen puhunut koko ajan sitä, minkä mä oon täällä syvällä tiennyt ja nyt se tuli ulos ja toivottavasti tulee vielä lisää. Mikä on sun tapa säilyttää tää kunto kahden viikon päähän EM Berliiniin? No nyt toimi se, että treenattiin pari viikkoa ja mä uskon, että sillä me lähdetään uudestaan, että ei lähdetä etsiä tähän väliin mitään kisaa. Tarvii vähän palautua, nyt tarvii palautua tosi paljon, koska oli tosi, tosi rankkaa. Kroppa ei ole ikinä ennen tuntenut mitään tällaista, joten nyt kuunnellaan muutama päivä ja sitten lähdetään rakentamaan uudestaan sitten kovaa kuntoa sinne EM ja se toimii ja sieltä se tulee. Voi olla, että huomenna vähän kolottaa. Joo, luultavasti. Tämä ei ole enää samassa kuin silloin 15-vuotiaana, kun pystyi hyppää vaan ja tehot oli pienet. Nyt kun tulee tehoa, niin huomenna on semmoinen olo, että on niin kuin lihanuijalla nuijit. Tsemppi huomiseen, kiitos. Kiitos.